Vuokrattavana frisbee golf välineet. Setti sisältää yksi driveri, lähestymiskiekko, puuteri, frisbee golf klaukku. Vuokra 6 tuntia ajalle 10 euroa. Setti siis alf. Frisbee golf rata sijaitsee Limingan rantakylässä, etäisyys luontokeskukselta 5 kilometriä. Vuokraa setti luontokeskukselta, pelaa rantakylässä ja palauta välineet päivän päätteeksi luontokeskukselle. Patpike vuokraus, Liminganlahti. Vuokrattavana ympäri vuoden lasten ja aikuisten XSL kokoisia Patpike ja semivat pyöriä. Vuokrahinnat alkaen 25 euroa 2 tuntia, siis meiltä vuokralle 1-20 henkilölle patepack, maastopyörät, frisbeegolf, välineet, lumikengät, liukulumikengät, kingbark, potkukelkat, lähtö Limingan luontokeskukselta tai toimitus haluamaasi paikkaan, soita niin sovitaan, seuraa meitä.